Ostin tänään yhden tämmöisen pussin, eli avausvideon aika. Ja jos mä en kauhean väärässä ole, niin tässä pussissa pitäisi olla fuli. Joten eiköhän mennä asiaan, avata tämä ja katsota olenko mä oikeassa. Jännitys tiivistyy. Itse asiassa mä näen pään jo. Tässä on nyt eka tää lippulappu. Ja ennestään näistä mulla on Timon, joka on ihan eri asennossa, mitäs tässä on. Joo. Eli tosiaan mä olin oikeassa. Ja siellä pussissa oli puli. Niin mulla on telkkari, ei telkkari, kun koneessa Twitch auki. Toivottavasti sieltä ei kuulu hirveän kovaa möykkää. Mä en tiedä kuuluuko se meidän kameraan. Anyway, tää ei ollut siitä, vaan tää on tästä pulista. Eli tosiaan. Ja Fuli on ehkä mun lempi hahmo näistä Leijonakaartin hahmoista.